kontakti, niin jos siihen on hyvä syy, niin eihän poliisit siihen mitään niinku ota kantaa. Jo, kuvitellaan, mä menen House of Visuun, mä hakkaan Basun, Basu soittaa poliiseille, ne poliisit kysyy, minkä takia sut hakattiin, ja sitten se sanoo, että mä koitin viedä Iidan levalta. Niin poliisit vaan on sellainen, niin eiköhän toi ollut ihan ansaittu. Eihän siitä tule mitään. Jos sulla on syy. Tuo on vähän sama periaate kuin Amerikassa, tiedättekö? Jo Amerikassahan sä saat, jos sulla on ase, tai joku kävelee sun pihaan, jonka sä omistat, niin sä voit vaan ampua se.